Metsät kaipaavat eri ikävaiheissa erilaisia hoito- ja kunnostustoimia. Ajallaan tehdyt metsänhoitotyöt johtavat tuottavaan metsän kasvuun. Apuri kaatokahva on keitetty energiapuun rankojen sekä pienpuiden siirtelykaatoon helpottamaan ja monipuolistamaan metsänhoitotöitä. Kaato selkäsuorana, hallittu puun kaato ja koko puun korjuu on mahdollista. Kaatokahvan kiinnitys sahaan. Takalukitusosa kiinnitetään ensin. Sitten etulukitusosa. Ja kokeile vielä kaasukahvasta kaasun toiminta ennen sahan käynnistystä. Siirtelykaato on työmenetelmä, jonka avulla puuta voidaan siirtää muutama metri kannolta ajouran varten kouransa kasoihin heti sahauksen jälkeen ennen kuin puu ehtii kaatua. Työssä käytetään näin puun liikeenergiaa hyväksi. Puuhun tartutaan vasemmalla kädellä samaan aikaan kuin oikealla kädellä kaasukahvasta ohjaten työnnetään reidellä alatukikahva apuna käyttäen sahaa kohti puun runkoa ja tehdään kaatosahaus. Kourakasat voidaan katkaista kuljetuspituuteen ilman kahvan irrotusta sahasta. Eritason sahaus. Isommat energiapuut sahataan eritason sahauksella, jolloin puu voidaan kaataa suunnatusti suoraan kourakasaan. Kourakasat sijoitetaan osin päällekkäin, jolloin maa-aineista ei kulkeudu kuljetusvaiheessa välivarastoon. Taimikonhoitotyöt. Kaatokahvoilla varustettuna moottorisaalla voidaan perata myös pienialaiset taimikot. Terve, terve. Mitäpä miehelle kuuluu? No terve. Voi että olo on kuin olisi piesty. Minä se oli koko päivä energiapuun teossa. Vai eipä ne hommat siihen lopu. Vielä ne on eessä ne raskaat pystykarsintahommat. Jaa, etkö sinä ole vielä kuullut? Nythän nuo molemmat työt on helppoja, kun ne on kehittänyt niin hyvät apuvälineet, nimittäin kaatokahvan ja pystykarsintalaitteen. Mitkä niin? Meehän kuule netti. Ja kirjoita sinne www.apurituote.fi, niin johan alkaa selkenemään ja hommat helpottamaan. Sanohan vielä ne sivut. www.apurituote.fi